Jos olisit jäätelö, niin mikä sä olisit? Ehdottomasti Fazerin tryffelijäätelö. Anteeksi, nyt tuli mainos. Ehdottomasti piip tryffelijäätelö. Vähän liian makea ja imelä, mutta vastustamaton. Mua kiinnostaa tuossa nyt hirveästi se, että miksi sä haluaisit olla vähän liian makea ja imelä. Siis vastustamattoman mä ymmärrän, kuka tahansa voisi haluta sitä, mutta miksi joku haluaisi olla vähän liian makea tai imelä? No, ei makeaa mahan täydeltä. Niin tarkoitat sä, että sä houkuttelis luokseen, mutta ei, kukaan ei jäisi siihen pörrää sit niinku lopuksi jakseen? No, mutta ketä jaksa lopun ikäni katsoa? Onko se jotenkin tämmönen niinku moniavioinen enemmänkin kuin jotenkin yksiavioinen luonne? No, yksiavioinen. Aina yhden kanssa kerrallaan. Mutta olisi kiva, että niitä olisi, niin kuin, että olisi niin kuin menoa ja tuloa. Tai sille, että ihmiset olisi niin kuin, silleen, vähän niin kuin, aina vähän kävisi lipasemassa ja sitten aina, että kiti nyt riitti. Tämä on kauhean, siis mä oon oikeastaan liikuttunut, että sä näin avauduit mulle niin tässä. No mikä se ajattelu sä olisit? Mä olisin banaani ajattelun.